Hyvää päivää. Tässä äsken halusin näyttää, miten polkupyörällä ajaessa on erittäin tärkeää, että muistaa näyttää suuntamerkit ja katsoa joka suuntaan, ettei ole minkäännäköisiä väärinkäsityksiä ja vältetään monta vaaratilannetta. Nyt kun lähdemme tästä kulman ympäri menemään, niin pitää muistaa se. Ei. No, kulman ympäri kun menemme, niin haluan tähdentää sitä, että on erittäin vaarallista rynnätä suoraan sinne, vaan täytyy hyvin varovasti mennä ja katsoa mihin menee, koska tuossakin kulkee pyörätie. Että lähdetään matkaan. Kun menemme rappukäytävän sisälle ja avaamme ovenlukon, pitää muistaa, että tästä avaimesta ei saa koskaan vetää, vaan vahvasta vedetään ovi auki. Ja rapuissa kuljettaessa pitää aina katsoa eteensä ja pitää kaiteista kiinni. Ja kun laitamme postia luukusta, ei milloinkaan saa laittaa sisäkkäin olevia mainoksia, vaan erikseen kaikki mainokset. Tässä on korkein. Ja tosiaan jalaspäivässä tarkka katse, että mihin astuu. Ja kaikessa kiinni. Niin. Ja sitten voimme päättää tämän lyhyen jutun siihen, että kun olemme tämmöisessä hyvässä talon sisäpihassa, niin laulan, että kun jonain päivänä sun pihallasi laulan, sä riennä ikkunasi silloin sulkemaan.